Mitä vittua saa? Joo, sit tuopäinen laitas vittu. Tää meni rikki. Eikä mennä. Älä koske polokkiin. Jalat ylös ja menoks! Kuulet, että mä vittu tällä saatana, mä niin hullu oon. Tää on nättiä, mitä vittua. Tää nyt paskaa helvetti. Tää nyt saatana. Mitä vittua saatana? Aja ylöspäin. Toi vittu. Arvaa jaksinko mä vittu polkee tää paskaa saatana. Ei tää ei pyöri nää polkimet. Pyörii ne rengasuttaa. Tää on tyhjää paikka. Tää sutii saatana kovehee. Tää vittua. Saatana. Se on sen lähetetty tää vehe. Samu, sulla on hienosti 10 kiloa sinä. Nyt perkele. Se on kuule selätty tämä vehe. Se on mitään hätää. Laita viivat. Noniin. Anna mennä, anna mennä. Sekkää. Vittu sekkää saatana. Vittu sekkää. Irti mun vittu valtavasti. No vittu kun minä sinä ajoin saatana. Nyt ajot vittu. Ei mulla on sun pallit tohon rattiin, mä voin ajaa täällä. Pistä jalat tuohon. Mulla on Se hajoaa se jalat heti. tuohon menee. Pistä jalat tuohon. Kato! Renkaat on linkussa. Ei jumalauta! Matti istahti niin.